Arvoisa puhemies! Tällä viikolla julkaistiin tutkimus, jonka mukaan jopa joka neljäs nuori mies ajattelee, että nainen voi ansaita häneen kohdistuvan väkivallan esimerkiksi ulkonäöllä, pukeutumisella tai käytöksellä. Tulos on järkyttävä. Onneksi selvä enemmistö ei hyväksy väkivaltaa missään muodossa. Ongelma on Suomessa kuitenkin aito. Rikosuhritutkimuksen mukaan lähes viidesosa naisista on kokenut jonkinasteista väkivaltaa tai uhkailua viimeisen vuoden aikana. Väkivallalle ei sivistyneessä yhteiskunnassa ole mitään oikeutusta. Tämän ongelman ratkaiseminen ja asenteiden tervehdyttäminen on meidän kaikkien vastuulla. Suomea pitää rakentaa suuntaan, jossa kenenkään ei tarvitse pelätä kotona eikä muualla. Kysyn arvoisalta sisäministeriltä, mitä viranomaiset voivat tehdä ehkäistääkseen väkivaltaa ja erityisesti naisiin kohdistuvaa väkivaltaa? Kiitoksia. Ministeri Rantanen, olkaa hyvä. Arvoisa puhemies, kiitän tässä edustaja Valkosta erinomaisesta kysymyksestä. Selvää on se, että kukaan ei ansaitse väkivaltaa, eikä väkivaltaan ole oikeutusta. Ja se on nyt hyvä huomata. Totean tässä, että on syytä tehdä tutkimusta lisää näistä aihealueista, sillä kyllähän tässä tällaisia punaisia lippuja on, joita kukaan meistä ei halua tässä maassa nähdä. Ja on myöskin hyvä huomata se, että tämä on koko yhteiskunnan asia. Tätä ei voi hoitaa pelkästään viranomaiset, tämä on kaikkien meidän asia, niin päättäjien kuin viranomaisten. Ja totean myös sen, että se on ystävien asia, se on sukulaisten asia, se on naapureiden asia. Kuka hyvänsä, joka näkee tai kokee väkivaltaa, tulisi ilmoittaa siitä viranomaisille, sillä vain ilmoitettu asia voidaan saattaa viranomaisten tietoon ja sitä kautta eteenpäin. Ja on tietysti selvää, että meidän viranomaiset myös keskittyy tähän. Meillä on lähisuhdeväkivallassa äärimmäisen karmivia tapauksia ja traagisia tapauksia aivan lähimenneisyydestäkin, ja meillä kyllä poliisi tähän keskittyy. Kiitoksia.